hyttysaikaan, kun meinaa yöpyä, niin rauhalliset unet saa tämmöisen rankisen kanssa. Tämähän on vähän kuin iso hyttyshattu, mutta tulee ylävartalon päälle. Ja se voidaan tämmöisessä laavussa kiinnittää vaikka tänne kattoon. Yhtä laillahan tämä toimii sitten, jos nukutaan taivasalla, laitetaan se oksaan kiinni, tai kangaslaavussa, tai missä tahansa. Vaikka kesämökillä jossain aitassa, kun nukutaan, missä ötökät vaivaa, niin tämmöistä siellä voi käyttää. Makualusta laitetaan tämän pyramidin mallisen rankisen sisälle. Ja makupussi levitetään siihen sitten jatkoksi. Ja kun ollaan täällä sisällä, kiristetään tää vyötärön kohdalta tää nyöri. Silloin ei itikka pääse alakautta hyökkäämään. Ja sitten katsotaan, ettei tää verkko ole päässä eikä muualla ihossa kiinni. Ja sen jälkeen täällä saa oikein rauhalliset unet.